Tänään on ollut miinus 30, ainakin semmoisen 2 tuntia ylikin. Tämä on nyt pakkasennätysloki omalta kohdallani. Miinus 29 ainakin oli justiin, kuka toinen. Se on pikkusen huono, mutta se pomppi oksetaan koko ajan. Olen toisella älypuhelimella ollut miinus 25 asteen pakkasessa aika usein. Älypuhelin ei oikein siedä kylmyyttä, että jos virta loppuu, niin sitten simahtaa milloin sattuu. Tällä tosi valmiilla ei yhtään kokeillut koskaan kovin äärimmäistä pakkasta noin tietoisesti.